Ja niin oli Muoniojoki suuhun saapunut matkojen takkaa savolainen Pekka Kolari, joka sauessaan väylän vartta ylöspäin oli laittanut merkille kalasat veet ja vehreät rantaniityt. Ja lohi oli parhaillaan nousu aloittamassa. Mutta tarvittiin mies, jota ei pahinkaan ryteikkö pelottanut. Ikuinen korpien kolkuttaja, hirveinen tohti työntyä syvimpäänkin sydänmaahan, joka pystyi täyttämään ison kirjan käskyn. Tehkäät maa teillenne alamaisiksi. Lähtenyt markkinoimaan tuntemattomia kyliään. Kylien yhteisöt ja asukkaat on saatu innostumaan matkailun kehittämisestä luontaisista vetovoimatekijöistä lähtien. Hiljaisuus ja luonnon läheisyys on vahva, nouseva brändi ja jokaisesta kylästä löytyy omia vetovoimatekijöitä, joita yhteinen markkinointi nostaa esiin. Toteutus on omaperäinen, tyylikäs ja aikaa kestävä. Thank you.